paikassa tällä hetkellä täällä, niin mä luulisin, että sä haluaisit olla jossain muualla kuin täällä. Joo, että mulla on ollut tässä vähän ikävämpi tää alkukausi, että mennyt loukkaantumisen parissa. Nyt alkaisi olemaan niinku pikkuhiljaa siinä kunnossa, että pitäisi pystyä alkaa treenaamaan ja ehkä ensi kuun puolesta lisää takaisin peleihin. Että toivotaan näin jälkeen. Ensi viikon alussa mangeekki ja sitten katsotaan siinä, onko se mennyt hyvää kuntoa vai ei. Ainakin mitä nyt on fysio- ja lääkäreiden kanssa puhunut, ensi kuussa pitäisi olla. Minkälaista treeniä tähän mennessä on pystynyt vetämään? Onko vesijuoksu ja kuntopyörä tullut tutuksi? No ainakin se vesijuoksu, että alku ei mitään muuta pystynyt tekemään. Että ihan kuukausi meni pelkästään siellä altaas. Läsalkaa tulee niin korvista pihalle. Sitä vähemmän joka päivä. Joka päivä se on sama tunnin reilu. Mutta ei se auta, että se on pakko tehdä aina kastinoteessa. Toivottavasti ne nyt sitten liian usein tänne. Ja toivon, että maanantaina tulee hyviä uutisia. Mutta sinua ei tosiaan Veikkausliigapeleissä Ilveksen paidassa on vielä kentällä nähty, mutta talvella jokunen peli ja laitapakin tontilla ne meni. Oliko laitapakin tontti se, mihin sinut Ilvekseen hankittiin? No, mitähän mä sanoisin, ehkä mitä Jarkko Vissin kanssa puhuttiin, ennen kuin tänne tuli ja näin, niin se kyllä oli myös aika paljon niin keskusteltiin siitä, että voisin pelaa topparia. Itsellä on aika monipuolinen pelaa, että pystyn kyllä vetämään niin ihan topparia tai laitapakkiin, kuten nyt tarvitaan. Ei itse asiassa ollut mitenkään selkeänä se, että mä tulen tänne laitapakiksi. Ehkä enemmänkin Jalulla on niin papereissa toppari, mutta saa nyt nähdä tässä, kun saa itse kuntoon, mikä on tilanne joukkueessa ja näin, että mihin siellä tarvitaan. Sut on nähty aiemmin, kun ollaan myös laitahyökkääjänä, se on sitten monipuolisuutta. Onko näistä joku semmoinen suosikkipaikka sulle vai onko vaan se, että kunhan pelaan pääsee, niin se on paras? No tässä vaiheessa ainakin tuntuu, että pelaamaan pääsis, mutta no toi laitapakki on varmaan, että itse kuitenkin tykkää, mitä viime kaudellakin pääsi tuossa enemmän pelaamaan. Sai vetää sitä laitaa siellä, sai tukema syökkäyksiä ja se on kuitenkin, kun on pelannut laituri, niin on itse vahva siinä. Kuitenkin olla mukana myös siinä hyökkäyspelaamisessa. Ja sitten kuitenkin iso kummasena pystyy niinku puolustamaan ja voittaa päävalloja ja näin. Et se on niinku itselle tuttu. Minkälainen fiili Ilveksestä on jäänyt nyt, kun olet tässä puolisen vuotta mukana ollut? No tosi hyvä ja just niinku pitää sanoa, että tietenkin nyt ei ole hirveästi nyt tossa treenaamassa pystynyt olemaan joukkueen mukana tai pelaamassa, mutta niinku ja tässä on itse kokenut sitä loukkaantumisen kautta, mutta on tosi hyvin niin kuin hoidettu kaikki täällä. Että ei ole kyllä niin mitään sellaista, tai ei ole niin kuin, esimerkiksi fysiokan osalta niin kuin yhtään kiveä, että pitää kääntämättä niin kuin vaikuttaa. Että tosi nopeasti saa aina niin kuin apua ja niin kuin hoitoa kaikki juttuja. Muutenkin niin seurassa kaikki toimii tosi hyvin. On ollut kyllä tosi hyvä. Eli seuraavallinta oli ainakin viime kauden jälkeen sitten hyvä. Paljonko oli muuten vaihtoehtoja tuossa, kun sopimus päätyi Seinäjoelle ja rupesit uraa pähkäällä eteenpäin? No oli niitä joitakin ja itsellä oli vaan sellainen, oli tietenkin Seinäjoellekin mahdollisuus jäädä. Ja mutta itsellä oli sellainen fiilis, että nyt on kuitenkin oikeastaan koko uraansa siellä. Ja oli sellainen fiilis, että niin kuin tekee itselle tosi hyvää, että lähtee niin kuin nähdä jotain muuta ja sitä kautta vaan sitten niin kuin nousta seuraavalle tasolle. Ja sitten Jallun kanssa puhuin jo oikeastaan viime kaudenkin puolella soiteltiin. Ja niin kuin sen ajatukset, mitkä sillä oli, niin kuin, mitä se musta haluaa, jos mä tänne tulisin. Niin sain fiilis, niin kuin, että tämä on niin kuin oikea. Tuosta Seinäjoki-taustasta ja pohjanmaalaisuudesta saadaan hyvä aasi silloin tuohon BPS-sään tänne illan vastustajaan, kuinka rakas vihollinen Vepsu sulle on? No on se sillä tavalla just Seinäjoella kun pelannut, niin on ollut aina vähän sellaisia jotenkin, mä tiedän, tietenkin pelaa aina, mutta pitää vähän lähteä niin samalla asenteella, mutta varsinkin aina huomasin, niin kuin molempien joukkueiden fanit oli siellä, niin se oli tosi iso. Siihen tuntuu jotenkin vähän niin kuin pelaajillekin tuli kuitenkin sanoa, että tähän niin pakko laittaa kaikki peliin. Että se oli jotenkin kauan sitä aina niin kuin ennen ottelua siellä niin molempien joukkojen fanit niin mehustelista olen tullut. Sillä tavalla Vepsu on aina vähän
tiedä mitä mä sanoin. Mä nyt mihinkään peliin se kuitenkin. Mitenkäs tämän kauden VPS, kuinka tarkkaan olet seurannut, minkälainen joukkue sieltä Ilvekselle vastaan tänään tulee? Mun pitää kyllä sanoa, että mä kyllä tykkään niin Vepson tyylistä, mitä ne pelaa. Että niillä on niin selvä idea, mitä ne haluaa toteuttaa. Että ne haluaa pitää tai pallonhallinnan kautta pelata ja pelata palloa maassa. Ja joskus kyllä on pari Vepson peliä nähnyt. Ja täytyy sanoa, että joskus ehkä niin kuin, mikä meilläkin olisi niin kuin paikka, että joskus niin kuin lähtee sieltä alhaalta ja ne ei tosiaan sitä pitkään heitä. Että joskus ne tuntuu, että on vähän niin kuin itsekin siinä lirissä sen kanssa, että ne vaan niin kuin pelaa maan kautta vaikka niin kuin mikamis. Että mun mielestä siinä olisi, voisi jopa niin kuin tänään iskeä, että ottaa niin kuin ylhäältä pressiä ainakin silloin tällöin. Niin kuin, koska siinä voi, jos siinä saa pallon riistoa, niin sitten niin kuin, se on aina mahdollinen tilanne. Mutta hyvin Vepso on kyllä, niin kuin, mä katsoin Inter-peliin, niin tosi hyvin ne tuli kyllä niin kuin Interin pressi hajotti ja pääsi niin vaarallisiin hyökkäyksiin. Vepso on mun mielestä kyllä, ainakin tällä hetkellä, mitä aseita siihen Vepson pallonhallinnan nouhaamiseen sitten on, pitääkö VPS pitää pallosta poissa vai mitä, millä tai epäätä sen ollenkaan? En mä tiedä, ehkä enemmänkin varmaan sellainen tiivis koko joukkueen puolustaminen ja sitten iskeä se pressi, kun on niinku oikeasti mahdollisuuksia. Kyllä vaan tiivinä puolustaa koko joukkoja ja sitten päästään yksilöä vastaan, missä mekin ollaan hyviä, niin käyttää sitten näitä tilaisuudet hyväksi. Mä en halua sitä ja varmasti päätän halua siitä, että on kolmattomasti. Tässä on tällainen kokoonpano listalla, täältä voi tulla kokoonpanojakin hakemaan näitä, kun katsoo, niin mitäs pelaajaa täältä nyt nostetaan esiin, että ketä tuolla kentällä kannattaa seurata. No jos mä otan ensin tuosta Vepsusta, niin ainakin Steven Morris ei ollut tosi vaarallinen viime aikoina. Toistaa hatumisen viime matsissa. On sellainen tosi terävän näköistä peliä. Ehkä tuntuu, että pari viime kautta se on paikka loukkaantunut sen takia. Ehkä vähän niin kuin sellainen vähän verkkasen paljon. Penni tulee. Tosi terävän. Tuolla on. Meidän tässä kannattaa seurata mun mielestä Ruben Ajarna, että ne varsinkin on päässyt seuraamaan tuossa samassa jengissä, niin tosi hyvin niin tasapainottaa sitä peliä ja on niin sellainen pelaaja, joka pystyy ja uskaltaa pitää palloa ja rauhoittaa sen peliä. Että on niin todella laadukas pelaaja. Ehkä sitten Aleksis Lehtonen ensimmäistä kertaa avauksessa tällä kautta. Mielenkiintoista nähdä, mikä onnistuu. Nuorelle kaudelle näytön paikka. Tuosta Ajarnasta pitikin kysyä, se on sen verran jokainen, joka Tampalassa tai Ilveksen pelejä ylipäätään käynyt katsomassa, niin nähnyt kuinka tärkeä kaveri saa Ilvekselle kentällä, mutta minkälainen kaveri hän on Kopissa? Ehkä vähän samanlainen, minkälainen kentällä, aika rauhallinen. Tosi mukava kaveri, kuitenkin sitten sellainen niin johtohakuja, joka pitää niin kohtaa. Vähän saa sitä vastuuta Kopissakin, jota vaikka korot päälle, niin tekee kyllä sen kanssa. Mutta todella sellaisen stabiilin. Tosi mukava kaveri. Mitenkäs sitten otetaan tähän loppuun vielä tulosveikkaus silloin matsista. Täällä muuten voi veikata itsekin ilan lopputulosta. Täällä on arvontakuponkeja ja kyniä. Ei täytyy laittaa muuta kuin nimi, paperi ja oikea tulos, niin pääsee mukaan arvontaan. Tuossa on oikean vastaneerin kesken vähän Ilves-tuotteita, mitä arvotaan, mikä on tehnyt Pennin kantaa, minkä tänne on tulosveikkaukseen. Tähän mä sanoisin. No Vepsi varmaan tulee pitää vähän enemmän palloa. Me saa jotenkin sen yhden maalin värkätty, mutta kyllä me kaksi. Ilves voittaa 2-1, on Teemun vinkki. Jos sitä haluaa peisata, niin täältä vaan vielä veikkausta mukaan. Ja jos sen haluaa laittaa tähän rahalla sisään, niin sekin onnistuu tuolta kassapisteen kautta. Mutta nyt veikkaan, että kello alkaa olla sen verran paljon, että me saadaan täällä.